Perse, eipä vissi, päästään vetää tämmöisellä samaan tien, se on osa 5. Mutta siitä 5 koska. This is gonna be a goddamn messy fuck. Yes, it is. No niin. Hey, you bastard! We're here to finish the goddamn lot of you! Noi. Nyt on nimittäin peliterenssilit kohdalla. Oh, joo. No, eikö mä kertaa päätään? No, seisotaan tässä sitten. Ja sitten mennään. Pystytäänkö juoksi? Pystytään. Aha. Oho, siinä ei kai vaan suojatkaan vissiin. Suojatkaa säilyt, kun laitetaan tämmösen hetkinen. Okei, hiiren kakkosnappi ei tee mitään. Ei sillä kyllä me tällä ykkösnapillakin ihan asioita saadaan tehty. Päästäis mitäs tää eroon? Ei. Wow, come on! Yes. Aha, se olisi kannattaa ehkä säästää tohon. Jääpä vähän enemmän ammuttu. No, they are not. And then we go on and on and on, ja sitten sniper. Kokeiles tota. Lähän velemi. Oho. Ai mä vedin johonkin. Mikä tää tämmönen moodi on? What? Ai mulla on tämmönenkin. Miksei kukaan kertonut tästä aiemmin? Varmaan kertoo, mutta mä ei oo jaksanut ihan hirveesti seurata, koska sanotaan näin, että shit. Oho, tuo ehkä otetaan näin. Joo, voisin opetella lataamaankin, se kyllä tiedän. And then... Muri. Sitten sun naamas suli. Hehe, anteeksi. Älähän tule mitta. Otahan tuosta. Ota sinäkin tuosta. Sori. En meillä onneksi tunnu ihan hirveen kiire. Tunnu ihan hirveen kiire olevan lataamisen kanssa. Definitely feeling the need for a win here. No vähän kiika nimittäin, kyllähän me nyt aika voitokkaita ollaan oltu tässä. Mikä? No niin. Ai että tuntuu hyvälle, kun rupee tuo health bari menee vähän tällä vehkellä pikkusen nopeammin alaspäin. Tää edellisellä kerralla, kun tuommoinen kohde. Joo, just olin sanomassa, että laitan muutama kerralla. Uskaltakaa tässä olla paikallaan kovin pitkä. Oh, sähän tulit ihan hollille. Ei siinä mitään. Hei, on muuten yhtään patia. Hyvä, kun sanoitte. Ja nythän se toki laittoi niitä sen verran, että nyt saattaa käydä jopa oikeasti aika huonosti. On mun takana.
Mutta nyt on just niin. Nyt tätä mun enää kertaa. Ja samalla, oliko tuo niinku säkäästä kiinni vai ei voinut olla? Kyllä se oli jotenkin. Tuo oli kyllä käsikirjoitettu homma. Boomshot. Ei vai. Olihan kimpaa. Ei olisi tarvinnut tulla enää kuin yksi lisää noita viheliäisiä elikoita tuohon, niin olisi käynytkin jo aika huonosti paremmin. Tuommoinen me voitaisiin kantaa. Saahan se varmaan just tähän asti. Just a little more. Let's go, Scorpio. No mitäs sä sit annat meille? Tulisiko joku... Oi, se otti sen mukaan sen mulcherin. Excellent. No niin! They destroyed this place. All its history. Its people. Goddamn swarm. We're gonna visit the same fate on their entire species. I still don't understand how they got here from Pahanu. Looks like we found an answer, Hannah. The lava tubes. This is how they got here. Lava tubes? Then maybe they're connecting the islands. Erse. Hannah, above you! Oh shit. Hyvä väistö. Hyvän kuulonen prynkkä. Miten se niin kuin meni? Nothing I can't handle. Tuo on ainakin jo toinen kerta, kun mä näkee jonkun tärkeän hahmon katoavan. Tommosen perkeleen mukaan. No niin, tuohan tuosta. Älä sitten ota. Oh, tässä se väistelekin jotain. Hyviä osumia. Eikä näin passaisi ihan hirveästi kassitella näihin kifi. Noni. Säkään lähtikö se nyt ilmesty silleen, että tuonne se tulee. Tuonne se on pakko tulla. Ei sitten. Noin. Tulihan se. Oho. Pitäisköhän... Onkohan tämä paras ase kuitenkin? No se on erittäin hyvä kysymys. What? Moro! Miten tätä ajetaan? Ei muista enää, kun oli niin ylivoimaiset aseet tuossa ensimmäistä. 5 minuuttia. Hahaha, yes. Okei, otetaan noita. Heitetään niitä myös. Otahan siitä. Ota tuosta. Joo. Mulla on sitä boltokki. Oh. Se jäi varmaan ryömimään sinne. Oh! Tää saattaa huuta. Eikä huuda mitään tuon Guepolt. Come on. Tuo otetaan kuitenkin. Hitto, se kerkisi just kuolle, kun olin menossa vähän herkuttaneeksi. Sen verran voin avata suunnitelmaa, että siihen olisi liittynyt hyvin voimakkaasti tämä. Torgue Boost, patit loppu, otetaan Gnasher. Löytyykö siihen vielä pateja? Kyllä. Ja mehän voidaan toki niitä taikoa itsekin lisää, mutta ei tehdä niin vielä. Ei tässä vaan mitään lopun alkua olisi ilmoilla. Vähän sen verran eeppiseen, helvetilliseen laavaluolasta ollaan tässä matkalla. Oho! Mikä siellä on? Okei. Incoming. Mistä? Mitä? What? Kaverit ampuu miniganilla meitä niin. Tää täällä ihan turha yrittää. En mä tuossa pienen hetken aikaa ampua tämmöisillä. Antakaa mulle sinko tai granaatiheiti. Kokeillaan uusista.
Joo, väistelyhommi. Ahaa, kyllä pitää vetää railojakin. Se on erittäin hyvä kysymys. Vastaus tuli siihen. Morjesta. Ensimmäinen meloni poksahti. Joo, näihin kannattaa varmaan ampua oikealla hetkellä. Ei tainnut yksikään noista hetkistä olla oikea. Missä sinä oot? Hyvä. Käypäs kuule tässä kohtaa, niin kerkee vielä sitten latautuakin sinne näyttämässä mulle, että missä ne lymyä. Yksi ryömii siellä. Pikkusen pehmittelen sitä tavalla. Oh, mikä sieltä tuli? Hyvä, kypärä pois piästä, niin homma on sitä myöten selvä. Vai onko? Voinko herkutella? Pikku riskillä vasta. Oli aika tyly. Takaa kaatut sitten boss. Mikä? Oh shit man, noin. Ei mitään. Nyt nostit hyvään aikaan, kiitos siitä. Lähtikö se pois? What? Kävi vaan tuikkasemassa. Noni. Käyn vaan tuikkaseen takaisin. Okei, ja sit taas mennyt. Noni, uusi takti. Lanserilla. Oho! Siinä tekee hienoja mestoja. Terve! Joo, kyllä nyt lopun alku haisi. Perse. No mitä nyt? Mitä sinä nyt rupesit keräämään? Aivan, joo. Muistankin, että... Joo, ei mitään kiire. Ei ollut lähellä. Muistelin just sitä, että... Just kun tuo välähtää tuo asia, niin... Kannattaa olla piilossa. Juuri näin. Oh, yskiksi jossain mun vieressä, pitäisikö mun kenties auttaa sitä? Nyt se osaisi tulla tänne. Aika paljon antoi ampua sille ilman mitään. Missä se on? Miksi se liikkuu noin nopeasti? Hyi saatana. Ampukaa se nyt. Saatte te muutkin ampua sitä. Elää ammu sitä nyt minuun. Come on. Joo, sori, ei ollut ihan semmoista hetkeä tossa, että olis kerennyt ruveta halailemaan hirveästi. Niin ne tekki, niin ne tekki. On nähty ennen niin. Siitä on hyvä tulla hakemaan. Ei mitään puolustushommia olisi tulossa. Aika paljon on työntänyt nyt panoksia ja kaikki aset, että ei mitään hold your ground -settiä tulos. Where are we? All the way back on Pahanu. The heart of the hive. Oh, wow. Okei, mistä ne tulee? Käytetään tähän vähän tämmösiä. We got storm coming.
Pistikö sitä mihinkään? Missä se oli se claw-hässäkkä tossa? Eikö dropshotti? Mikä tää on? Miksi se ota sitä? Joo, voi olla, että nyt tästä etulinjasta joudutaan perääntymään. Juurikin siinä kohtaa, kun alkaa tulla jotain tommosia. Okei, yksi reihti siihen. Hyvä juttu. Ai, eikä suojaa missään. On todella myöhässä. Nyt tulee kaaosta. Huono lataus, excellent. Mutta tuohon, jos siellä olisi joku vieressä. Ei tuhlata vielä kaikkia. Koska on torku epo kuitenkin. Meikän nysvää jossain täällä, sori jätkät. Ei, kun ammuin ihan mihin saa. Ai. Malata teitä on monta. Miten, mihin minä ammun? Nyt osu. Hyvä. Näsiri takaisin. Siellä olisi takana monta tyyppiä. Tää saattoi olla huono paikka, mutta se tekee mieli katsoa tosta. Siellä on yksi flankissä. Hyvä. For now. You are right. There are people who survived being snatched. Yeah. The stories are true, huh? Still there, Scorpio? Stretcher incoming. Sinä tänne vielä oot tulossa kuitenkin. No olet sinä silti. Voi olla, että tuo lähtee, mutta myö ei lähde. Billy Bake. She's on, tank, take her up! Katsotaanhan vielä. We'll manage. No, hyvä, kun laitoin sen tuo. Honestly, I can't believe she survived. But she did survive. What's on your mind? The Snatcher was taking Hannah to the heart of the Hive. And we need a more efficient way to get there. Oh no. You're not suggesting we let them capture us. No siinäpä olisikin idea. Hold that thought! Swarm's here! Mistä teitä tulee? Mistä työ ryömittää? No sieltä maa onkaloistahan te tuutte niinku aina. You fuckers. Oi, oi, oi. Nyt. Ei, sinun piti jatkaa kävelyä just siihen suun. Ja yli. Hyvä, tuonne meidän piti laittaa tuo. Laitetaan toinen vie. Ja ohi. Totta kai. Fuck me. Nyt. Ai, ja sille tulee joku suoja, niin nimenomaan. Huh, mihin tästä peräännytään? Toho. Heitä nyt se ees. Kun sinun piti perse. Sinun piti heittää se. Ampukaa sitä nyt joku. Hyvä. Nyt se, tämä. Käy näyttämässä niille nyt. Toivottavasti tuota oikeasta reunasta ei tule kylkeä ihan justiin. Nyt se suoja veksi. Hyvä, että minua ei puskenut tuolta päälle. Nyt. Stay cool, man, stay cool. Erittäin hyviä osumia. Ja viimeistely on sii. Aha, voi morjesta. Ei jumalauta. Nyt meni puurot ja vellit sekaisin. Just näin. Missä te muut ootte?
No, morjesta. Ammun nyt tätä ja väistele kaikkea muuta, mitä tuot on tulos. Joo. Hyi jumala, mitä tulee paljon. Ja mitä ne räjähtelee niinkin. No morjes. Mitä sä jäät mun yläpuolelle niinkin. Huhhuh, et on siistiä ahistavaa kohta. Joo, mitä tulee sieltä? Joo, kyllä olen myöhässä, I know. Hyvä. Tuo paikka toimii tuohon homma. Ampukaas muut itseä nyt. Milläs minä sitä ammun, kun ei mulle ole panoksia enää missä. Mulla ei oikeesti ole panoksia enää missä. Ampukaa se nyt. No terve. Joo, tulkaa vaan päälle. En mä pysty teille mitään tekeen. Ottakahan sekunti. Ensimmäistä kertaa joutuu hammerburstia käyttämään. Oh shit. Hyvä. Missä? Se on tuolla. Joko se räjähtää? Räjähän jo. Huhhuh, mitä kamaa. Operation Raid the Snatcher? You're serious? We get snatched up. Snatched up and smuggled right into the hive. Then what? There's no guarantee we can survive that. Fair point. But I feel like Hannah and her action science might have an answer for that. Hell. It might work. Get smuggled into the heart of the hive. Kuulostaa erittäin lupaava. But we still gotta get out of here first. Moss Swarm on the ridge. No niin. En muista yhtään, miten tää toimii, mutta kello. Liian myöhään. Oh shit. Nyt. Ai vitsi, oli jotain tosta mömmöä vielä. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Huhhuh, että tuli hyvää aikaan. Tuo katsiini nimi. Ihan hirveetä sekoilua oli The Dropstein kanssa niinku aina. Good to go, Tack. Sieltä tuli se ensimmäisessä osassa viidekosta kuultu ääni. Nyt jos heität vielä gameplayhin tämmöseen kohtaan, niin akkurat tekee aaltoja pikkuhiljaa tälle action playäyksen. No ei sen. Reach the high ground. Tää nyt on sen verran sydänkovilla tässä hommassa, että otetaan pikkuhengähdystaukoja. Todennäköisesti viedään seuraavassa osassa tää homma maaliin asti. Osassa 6. Amo. Ra.